No niin, me koetaan videopustaan. Would you mind if I hurt you? Understand? Ja nyt on kans. Ja no niin, nyt mulla on menossa tähän meidän varakentälle. Täällä on vähän esteitä. Tuolla on kipparit. Meidän piti tehdä tämmösiä tolppia. Niinkö tollasia. Mutta kun me ei jaksettu tehdä, niin sitten me tehtiin tavallaan, me pantiin niinkö nyt, että ne olisi tälleen. Ja no esteitä nyt. Aika hieno este. Naula tossa. Tuolla. Löydätä niitä säikäi mua. Menepä sä nyt sinne jonnekin. Koska mun pitää taas tyhjätä ja nyt me lähdetään maastoon. No niin, nyt me ollaan täällä maastossa. Ja Lotte tulee tuolla kepparissa. Tuossa menee latukin vasta. No niin, mennään toi taukkaan. Heilu, heilu! Vähän hankala yhdellä kädellä. Tässä on lattu. Nyt. Moikka. Mitä me seuraavaksi tehdään? No mennään siivaamaan ne esteet pois. Ja mennään katsomaan paljon kelloja ja käydään siellä jotain. Hyvä. Ja sen jälkeen syö karkkia ja mennään ulos. Ja katsotaan leppaa. Katsotaanko nyt se ihme sikaa? Sikaa? No se me. Joo. No niin, me huomattiin, että tuolla oli yksi tyyppi, niin me jouduttiin lähteä takaisin samaan reitiin. Joo, noin valutaan, että pelastukaa ken voi! Pelastukaa ken voi! Lähdetään laukkaamaan! Huja, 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 huja. Ja täällä on näämistä. Eli me mennään sisälle ja tehdään yksi haaste, vai mitä? Joo. Ja nyt me ensin siivotaan kentältä niin. Sisälle ja sitten tehdään haaste. Mutta meidän pitää miettiä mikä haaste me vielä tehdään. Haaste, mutta me tehdään haaste. Niin. Ui se. No niin. No niin. Ja me kuvataan sitten kerätään niitä estiä. No niin. Kello on 12:30. Joo. Hienoa. Noin. Ja katsokaa. Huononi siisti. Niin, ja te voitte toivoa meiltä ihan mitä vaan videoita. Miten toi sanotaan? Royal Canin. Canin. Royal Canin. Tommonen putki. Mistä nää sämppäilet vai? Täyttelyssä. No Mätsäristä voitiin Helunan kanssa. Eikä oliko se Pieta? En mä muista. Miksi sä kosket siitä? Nyt katsokaa. Nyt on Helmi. Nyt on maalis. Maalis. Jos mä sä tykkää tästä, niin tuu. Ei, älä sisässä. Mä tykkään. No niin, me päästiin putken sisälle, sitten me pantiin tommonen lammasviltti tähän.
Te voitte yrittää äängetä tänne. No, edeksi me otan nyt tehdä, kun meillä on niin pieni tämä muistutusta, niin nyt me otin panna nämä tänne puolelle. Ja hyvä niin tänne. Noin, ne meni sitä.